No niin, terve. Täällä alkaa aika, aika hämärä on tuossa. Kello alkaa 4, olette sen. Tuo saattaa laittaa ilmoinen renkaan. Tässä on tämmöset. Ei tarvitse tämmöset ennen, mutta tässä on, kato, lentit jo. Nämä renkaat on ihan tyhjät. Lentit on mennyt paikalta tälle. Pitää. No tuo kompura tuolla, niin pidän tuon kompura hakemaan tuosta, niin ei ole vielä vaunuta tuota, niin jos kävi vierätä, niin sä pidät tuon nukkumaan tuo sitten. Pitää raitti sen ilmassa. Tuolpa tuo on nyt tuo. Me pitää vaihtaa tuo vielä tuolle. Tämä. Tämä on mukava. Keli on lau. Tämä pitää tää pian vaihtaa, kun se menee. Kaikki häviää. Tämmöisiä ongelmia. Miten se? Tämmöisiä ongelmia. Ei ole koska mitään. Siihen meni ilmat survoon. Etsinän puolelle. Oho, jakka. Sitten laittoi tuonne naulaan, eli jos on rumu reässä. Thank you.
ilmalaite hävisi. Joo, ei löytynyt. Ei löytynyt ylimalaitetta, ei vittu maahan niitä. Tälleen sinä käypi aina. Tuolta nyt löytyy. Aina vittu pitää tuolla saantana olla tuolla naulassa, kun tuolla lattioilla riippuu. Joo, tässä tämä on nyt. Tätä Aatamin aikuista. Aatamin aikuista rommu ehin tuossa tuntilukku. Pitäis pitkään naulassa, eikä tuonne lattiolle viskata niitä. Savu noussa. Onko nuo matalapainit tulossa vai? Ei värähä ilme, ei. Mennäänköhän savu sisälle vai? Tullakohan ulos? En tiedä, kyllä se pelli aikki avion laitu siihen. Kun sammu tuo romu, niin pitää. Hän ihan hukkaan tuo ilmanlaitto, kun tietää nuo vanhat venttiit, eihän ne pie yhtään. Tähän pitkään pyörittää. Lopulta nyt. Mitä roikkoa, mitä nyt romu tänne tuonne kannan. Tuonne ajan. Vajan käsillä tämän tänne nyt. Voi ei montoa pari, mä ilmoon, mutta tota. Tää riittää. No niin. Vaan lähe yli. Mikä helvetin kohina sillä kuuluu tuolla. Ei täällä vettä ei saanut. No niin, saa tähän eteenpäin tässä. Näpit on jäässä jo. Nämpäs tiukset tuo korkki. Tää on tämmösi. Tää on tämmösi. Semmosi töitä, mitä pitää tehdä väliä näitäkin. Mitenkö tuo venttiili sovitu menee?
Niin. Sehän on. On tuo hyvä jo. Pitäisikö laittaa tuon lisseen vielä? Niin vaan lisseen. Niin. Nyt en vaan enempää. En tuo ainakaan räjähvinen, mutta aika kovaa jo. Korkea tuo vielä. Eihän nuo vielä käät jäässä ole, kun on mukava keli. Mukava keli on nyt. Entä toinen tässä? Onpa ruostanut tuo vanhemmin nyt tuosta. Sisällä tänään vaikka olut tuolla on, mutta... Anne on ruostanut. Ostetta jostain. No niin. Tässä ei korkki ole. Tässä ei ollut korkki. Samahan se. Tässä näkyy, kun tämä ventti ei ole suoraan ennen. Ne pitää laittaa suoraan nuo ventit tuohon. Tällä hetkellä. Tämä on ihan vinossa. Tää on ihan, tää ojeta tälle lentille, tuolle, tää antaa eläkkeelle. Tämä, tuolle ei voi jättää vinnoa, se on, katka se on poikki sen ventti heti. No nää. Tyko hattu pois vaan ja... Ei kylmä yhtä, ei. Ei tarvi auttaa. Ei tarvi avittaa. Hyvin mennään. Koita nyt on suoraan. No niin. Nyt se aika hyvästi nyt on. Siellä kun se on trotelloutu. Mennä on vaikea kun että se on tätä... Ja se on kierrotu pienellä. Nyt kun suora töttelö se on. No kai se olis. Tuu mennä. Tuo venttiin tappi nyt. Näkö se suorassa? Suunnilleen on se. Tuu viimeinen tuosta. Tässähän tuli ihan nyt. Tässähän tuli ihan nyt. Asioita. Tääkin on ihan tyhjä niin kuin näkyy. Oi vittu, mitä näkyy? Näkyy vittu, mä pan tuon. Kun tuota... Pimmehän tuo lakkaava. Jättäkin otan pois tämän. Korkki. Tälle se vinossa vähän, että ojeta tuolle tuota ventitappia. Onko se vinossa vielä? Tätä pikkusen ennakkoutuu. Tuolle. Nyt jopi enga. Emma junga suopi ilmaa. Tämä ei ole konepiteen joista, että... Oi, miten varja tähän meni. Ihan täällä rajaa, mutta... Ei ole konepiteen jo tämä, mutta... Soittaisin, että... Pitää vaihtelu virkistää. Vaihtelu virkistää. Mummo pöytteen pyyhki pizzalla. Joo. Siinä on nyt Emma-jungat on.
Enpä jumma, tää ilma osaa. Vai onko nää jungot, vai mitkä nää on? Tuossa on tuo nätti. Mutta mitä tuo? Katsotaan vähän määrästä. Mitä tää lukko? Suomi. Suomi vaunu. Finland. Joo. No pitää sisälle vielä nyt just. Sisällähän ne on nyt tuossa. Tuolla. Tää on jo hyvä tiedu. Tappi jää just suoraan nyt. Ei vuoda, ei vuoda. Ei vuoda, ei vuoda. Ei vuoda. Semmonen tappaa. Miepä nyt tuota niin raavalle näitä pois tässä. Niin. Vii sisälle noin nyt sinne. Päässä on sitten pikku herra päivä nokosille siihen. Sitä on jänkkyjä. Lapuja ja nyt tältä herralta näkyy tuolla. Rappusi ettei. Joo. Vituutta pallailen tuossa. Tuonne savu mennään. Etelästä mennään pohjoiseen päin. Ei tule pakkasi. Mut kiitoksia tuota. Tää on tämmöstä puuhoa. Tämmöistä puuhua tällä kertaa. Palattaa sitten. Palattaa astialle sitten. Ei muuta. Hämäryytteen. Ei kun vaan tähän illan hämäryytteen. Ei kun vaan moikkaa.